jälleen tänne Jääkiekon U-studioon. Nyt puhutaan Jukka Jalosen pelitavasta ja siitä, että se ei ole enää kenellekään oikeastaan mikään salaisuus. Kun Jalonen peluttaa sitä lätkää, niin sitähän tuli silloin aikoinaan vähän sellainen myytti ikään kuin, että hei, tämä Jalosen pelitapa sitä ja Jalosen pelitapa tätä. Ja alettiin puhua lyhytsyöttöpelistä, rintamahyökkäyksistä ja kentätasapainosta ja tämmöisestä, jotka oli jo silloin 2006 muun muassa HPK-mestaruuskeväänä ihan yksi niin kuin itsestäänselvyyksiä. Eihän kyse kuitenkaan. Okei, tämä ehkä tämä niinku uusi terminologia toi siihen tiettyä niinku sellaista myyttisyyttä, mutta kyseessä on äärimmäisen yksinkertainen pelitapa. Mutta mitä nyt voidaan ottaa, kun tästä on kuitenkin tämä on muhinut jo niin kauan ja nyt on karjalaturnaus tavallaan vauhdissa ja näin poispäin, niin mihin nyt pitää kiinnittää huomiota Jalosen jääkiekossa? Kun me tiedetään, miten Jalonen haluaa sitä meidän peliänsä peluuttaa, niin mun mielestä on hirmuisen mielenkiintoista nyt sitten asettaa tavallaan sitä sapluunaa vasten, että katsoa siellä niitä yksilöitä, että miten kukin pelaa sitä meidän peliä. Miten siihen nyt sopeutuu Petteri Nummelin, joka ei ole ihan hirmuisen paljon ollut Jalosen mukana, varmasti sopeutuu, tai se jää nähtäväksi, miten tämä sentteriosasto on näin. Että tavallaan nyt sitä yleisraamia vasten on hauska asettaa yksilöitä. Niin ja varmaan tuossakin viittaa, että jos mennään ihan konkretiaan, niin esimerkiksi sellainen tilanne, että Nummelin saa irtokeikon omalla alueella, niin normaalistihan hänen tikkaavat jalat lähtee saman tien ylöspäin. Kyllä, nyt kyllä. Se ei olekaan ehkä se ykkösvaihtoehto, vaan on paikka ehkä levittää pakki, ottaa se syöttö vielä sen jälkeen uuteen rytmiin haltuun ja sen jälkeen avata se centerille tai laitaa tai näin poispäin. Niin se on mielenkiintoista, koska mun olisi tosi vaikea kuvitella, että mä pystyisin tekemään semmoisia muutoksia, kun Nummelin on pelannut NS-pystysuuntaan koko elämänsä ajan, ja hän on siinä varmaan maailman paras puolustaja, ottamaan ne nopeat potkut eteenpäin ja antamaan se jäätävä syöttö oikeisiin saumoihin, niin voiko tästä tulla ongelmia? No siis se on vähän riippuu nyt sitten, että Petteri Nummelin varmasti pystyy siihen suuntaan, koska se on helpompi suunta pelata, niin sanotusti tehdä sitä tilaa, eli niitä kiekkokontrollitekoja. Se on Nummelin niin kuin äärimmäisen yksinkertainen homma. Sitten toi jännä puoli Nummelinin pelaamisessa on se, että siellä voi ihan hyvin pelata Nummelinin kanssa silloin, kun lähdetään hyökkäämään, niin neljä hyökkää, mutta Nummelin ei kovin paljon hyödynnä sitä toista pakkia siinä rinnalla koskaan. Että hänellä on vaan niin poikkeuksellinen kyky. Itse asiassa tämä pelitapahan on räätälöity näitä Ossi Väänäsiä ja näitä varten. Ja sitä varten, että se taitovaje on olemassa suhteessa vastustajiin, niin paradoksaaliselle kuulostaakin, niin kiekon kontrolloiminen auttaa heikompia pelaajia enemmän. Petteri Nummelin ei sitä välttämättä tarvitse, mutta se on sitten siellä Jukka Jalosen pääkopassa, että missä määrin hän hyväksyy tuota mahdollisesti erilaista pelaamista, mitä tämä pelikirja tarkoittaa. Mutta se on hyvin mielenkiintoista nähdä nyt esimerkiksi pakkivalinnat tähän Karjala-turnaukseen. Nythän ne on ihan äärimmäisen kiekollisia. Siellä ei oikeastaan ole ketään muita kuin ehkä Ossi Väänänen, kello on ihan vähän sellaista puuelementtiä käsissä, mutta kaikki muut on aika hyviä sen kiekon kanssa. Myös Janne Jalasvaara, joka on muuttanut omaa pelitapaansa ihan täysin 2000-luvulla. Mä muistan, me ollaan samaa ikäluokkaa, samasta maajoukkoista. Aikaisemmin hän oli ihan niin kuin täysin sellainen punkaata ja taklaaja, että luisteli päin vastustajia, laitoja ja seiniä kaukalossa. Yritti olla sellainen vanhan liiton Scott Stevens-tyyppinen kova pelaaja. Mutta nyt sitten Jalasvaara oli Pekka Virran syöttökoulussa muutaman vuoden ajan. Ihan jäätävän hyvä perussyöttöjen antaja ja nimenomaan kiekkokontrollin jääkiekon pelaaja, joka yllättävän harvoin edes joutuu kontaktitilanteisiin nykyään, etenkään kiekollisena ja näin poispäin, nyt nämä pakit, mitä Suomella on nyt käytössä, niin voidaanko ottaa vielä parempaa kiekollisuutta ja sellaista, että ne ottaa vielä vahvemmin sen kiekon haltuun ja niin kuin pelataan nimenomaan sitä, että kiekko on koko ajan Suomella. Kyllä, se näyttäisi olevan nyt tämmöinen niin kuin implisiittinen tavoite, mikä on kätketty näihin pelaajavalintoihin, mutta mä haluaisin, kun sä heität Esko kiekon mulle, mä heitän sen takaisin. Tämän sun hienon artikkeli uusimmassa lehdessään, sä kirjoitat tavallaan tästä koko tematiikasta. Että joo, otat tuosta lehtikäteen ja näytä kameran. Niin, vertaat siinä ikään kuin täällä lukee, että onko jääkiekosta tulossa barcelonalainen pienten miesten peli. Niin, mulla on ongelma itse asiassa sen kanssa, koska silloin kun palataan kiekokontrollia, niin kiekokontrollissa ideana on se, että sä viet kiekollisena ja viet pelivälineen kerran itsesi pois kontaktin lähettyviltä. Ennenhän oli tavoitteena ottaa myös taklaukset vastaan ja silleen, että sä pelaat sen taklaustilanteen siten, että sä otat sen niitin vastaan ja pelaat sen jälkeen vastaan, mutta nyt pelataan taklausten alta koko ajan jatkuvasti pois ja yritetään juosta NS-vastustajaa karkuun kiekollisena siten, että ei synny sellaista jääkiekollista elementtiä, jota mä mielän kyllä viihteeksi urheilussa, sitä, että syntyy taklauksia, syntyy sitä heittomerkeissä tunnetta, joka saa intensiteetin kuohumaan siellä kaukolossa. Mun mielestä on vähän sellaista kliinistä pyörittelyä tämä Jukka Jalosen jääkiekko silloin, kun se ei toimi ja silloin, kun pelataan isossa kaukolossa. Oletko yhtään samaa mieltä? Mä oon samaa mieltä. Tietysti mut tunnetaan tämän meidän pelin tämmöisen lähes apostolina ja kannattajana, mutta kyllä mä myönnän Esko sen, että kyllä se mullakin on niinku veteen piirretty viiva, että mä olen itse
entiseltä elämältä niin tämän intensiteetti tilanne ajanjääkiekon kannattaja. Ja, että tämä on nyt semmoinen niin kuin lähes makuasia, että opitaanko uuteen makuun tässä. Mä vertaan, sä tunnet erittäin hyvin saksalaisen jalkapalloiluun, ja tuota, kun meillä oli 70, 80 ja vielä 90-luvullakin hokema, että ne pelaa tylsää jalkapalloa. Niin. Niin nyt mullehan on auennut tässä, kun te, jotka ymmärrätte enemmän jalkapallosta, olette Gert Remmelit, Mystinen, Mr. Cheta, siinä olette avannut, mitä on se niin kuin saksalainen jalkapalloilu, niin sehän nimenomaan oli jo silloin pallokontrollipelaamista. Niin, no, ja se näytti meidän suomalaisten silmiin, kun verrattiin sitä siihen englantilaiseen rappaamiseen, että onpa se tylsää. Niin nyt on tavallaan sama tilanne tulossa jääkiekkoon, mutta mä myönnän sen, että ei voi yksin suoraan sanoa, että jääkiekon pitää noudattaa sitä samaa kaavaa, että siirrytään siihen pelivälineen ja pallokiekkokontrolliin, koska kiistatta jääkiekon yksi ominaisuus on tämä taklaaminen niin. Ja fyysisyys. Että kyllä tässä ollaan niin kuin sillä rajalla, että mikä on hyvää jääkiekkoa? Tämä on pelifilosofinen kysymys. Mutta kuitenkin Jukka Elosen puolustukseksi myös se, että hän on Leijonissa voittamassa. Hän on tekemässä voitollista jääkiekkoa, voitollista tulosta ja muun muassa kevään 2011 mestaruus puhukoo puolestaan sen suhteen, kun voitetaan kuitenkin heikommalla materiaalilla, paljon parempia pelaajamateriaaleja niin kuin liukuhihnalta. Mutta se, kun Jukkalaisen jääkeen, kun se tuottaa pelinopeutta, se tuottaa tietynlaisen intensiteettitilanteen. Kyllä me ollaan nähty myös sitä, että se ei tapa tunnetta, vaan päinvastoin se pystyy lietsomaan sitä, kun ne tavallaan ne etäisyydet ja niin kuin, miten se nyt voi sanoa, pelaajien etäisyydet niin. Siihen itse niin kuin, tilannekonkretiaan, miten se nyt voi sanoa, että oot koko ajan käytännössä pelin ytimessä ja vastustajan iholla, niin silloin siinä syntyy myös kontaktitilanteita ja sitä, mitä me tykätään sanoa, että se on sitä kovaa lätkää, mutta mun mielestä siihen ytimeen pääseminen tällä hetkellä näillä pelaajilla näissä kaukaloissa on yllättävän hankalaa. Johtuuko se pelaajista vai Jalosesta? No ei, kyllä mä sanoisin näin, että mä näin tuossa nyt sellaista, että se kliimaksi oli se maailmanmestaruus ja tavallaan sen jälkeenkin olin jo viime kauden aikana ja sitten vielä MM-kisossa näkemässä sitä, että päävalmentajakin vatsa oli hiukan tuota täynnä, että jos pelataan sitä jaloslaista jääkiekkoa meidän peliä, niin tavallaan kaikkien pelaajien pitää joka vaihdossa tehdä niitä pelitavan mukaisia ratkaisuja, että viime kaudella maailmanmestaruuskauden jälkeen se pikkusen lipsu se homma siinä. Jalonen ei pitänyt suitsia niin tiukalla ja sen takia se jää sitten siihen välimallin pelaamiseen. Se ei ole kiekkokontrollia, se ei ole intensiteettiä. Mutta sitten mä haluan nostaa yhden semmoisen jännän jutun, että ruokkiiko tämä pelaajan tunnetta, tämä pelaaminen. Parhaimmillaan se ruokkii, mutta se tunne täytyy vähän määritellä uudelleen. Tavallaan se ei ruoki semmoista tunnetta, että minä riehun täällä kaukalossa, vaan se tuottaa. Mä mietin, mitä tapahtui ennen kuin Mikael Granlund, nyt täytyy sanoa sick, koska siitä ei saisi puhua siitä ilmaveivistä, mutta mitä tapahtui ennen sitä useissa otteluissa? Granlund sai useamman määrän loistavaan paikkaan syöttöä sinne oikealle laitaansa ja hänelle tuli tunne, että tämä homma käy. Niin. Eli se pelitapa tavallaan ruokki ja nosti sen itseluottamuksen ja tunteen siihen, että sitten kun tuli se maaginen hetki, niin temput ja naps. Näin on. Näin on. Siis jo totta kai, että siinä elettiin siinä. Että se tuo sitä flowta niin, myös, mutta joo, se on pikkusen erilainen flow. Niin, kollektiivinen itseluottamus niin. Ja se kiekollisuuteen uskominen, niin. Eikä siihen uskominen, niin. Että meidän rusikoi mun vastustaja ja näin poispäin. Mutta se on tosi sairaan. Ja otetaan vielä lopuksi sellainen, niin. Että kuka on sun mielestä joukkojen sellainen ilmineeraava yksilö, joka nimenomaan niin kuin tuo tavallaan käytäntöön sen Jukkalosen pelitavan? No kyllähän se on Mikko Koivu tietysti, mutta sitten jännällä tavalla myös Ossi Väänänen, jossa niin kuin henkilöityy ja ruumillistuu se, että mitä se tarkoittaa, kun puukäsipakista tulee yhtäkkiä samettikäsipakki. Mä otan Mikko Kousan kiinni, koska hän on sellainen nimenomaan taklausten alta pujahtaja, semmoinen, joka osaa pelata se pienestä tilasta isoa tilaa itsensä, sen jälkeen antaa helpon syötön, niin hän on juuri sellainen pelaaja, joka ei välttämättä tarvitsisi ottelussa kertaakaan hartiasuojia. Ja mun mielestä tällainen pelaaja ilmineeraa myös nykypäivän jääkeikkoa, jossa ei mennä niin kuin ryskyen, vaan mennään ajatellen. Niin, ne on niitä mä en sano, onko tämä hyvä vai huono asia, mutta voin paljastaa, että se on huono. Okay, koska se ei myy pitkässä juoksussa lippujen jääkiekon kustannuksella. Mutta Leijonien turnaus täydessä vauhissa. Meidän peli puksuttaa eteenpäin ja Mikko Kousa tulee paineen alta pois ja Ossi Vähänäsen puukädet näyttää yhtäkkiä sammetilta. Mutta kiitoksia jälleen seurasta.